Lauantain testissä P-O-P-A-N-G-L-E-S. Lausukaa itse sitten, miten tämä oikea oppisti kuuluu lausua. Pop Angles. Joo. The New Shape of Popcorn. Tämmöinen pussukka. Popped Corn Chips. Sea Salt. The New Shape of Popcorn brought to you by Pop Angles. This delicious new snack has the snap of the chip and the same like texture as popcorn. They're popped with real corn so you can snack smart. Enjoy them alone or with your favorite dips. Galen Englannille laitetaan heti kyllä 0/5. Also try these great Pop Angles flavors. Sweet and salty, cheesy jalapeno, cheddar flavor. Kyllä. No niin, eiköhän nyt ole tuota jo todettu, että kyllä se Gale ei osaa englantia lausua sitten, ei yhtään. Täältähän tulee mielenkiintoinen smelli. Semmoisia en ole kyllä koskaan aikaisemmin tämmöisiä maistellut. Kertahan se on ensimmäinen. Joo. Onpas muuten aika mielenkiintoisen makuisia. Vois verrata tota, jos syö styroksia. Makua sais kyllä olla paljon enemmän. Siis oikeesti. Melkein sama kuin styroksia vetelis menemään. Pikkusen suolattuna. Suolattua styroksia. Kyllähän tässä näitä muitakin makuja tietenkin on. Siis ei tässä nyt. Mutta näitä on muunkin makuisia. No nyt tuli. Tässä palasessa oli pikkusen suolaa enemmän ainakin. Noi vois tota nämä cheesy jalapeno systeemit olla ihan hyviä. Mutta nämä, se on kuulkaas ihmiset, 2/5. Todellakin muistuttaa hieman, kuin söisi siisaltettua. No, onko se sii, eikö se on meri? Merisuolattua styroksia. Hyvin pitkälti. Joo. Täytyy joku kerta testata näitä muitakin makuja.
Mutta tämä nyt ei ole kyllä mikään kovin erikoinen tämän pussukan sisältä. 2/5. Juu. Näin. Oho. Tähän mennäs mennä henkitorveen. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa lauantain jatkoa kaikille. Moi moi.